ehkä mun olisi pennyt joku muu kuin Swordsman. Täällä on kaksi miekkaa, mutta mulla ei oo vittu defensejä yhtä. Käden miekko, älä vittu onu! Ah, näpä sulle. Mies sulle. Immonen voi. Siellä alueella on kaks pommi. Toinen niistä on tuttu tulli. Tai kun et sää varmaan. No ei sitten pysty parryys saada. Varmaan teit just joo, haistakoon vittu nyt! Tuo sota kuulu! Voititko? Joo. It's over. It's finally over. Vittu! Bonfire! Sass! Sitä pomoa viekö. Veikkaa sitä. Mitä sä pelaa? Dark Soulsia kakkosta. Mä ottan pois sen, saatana, mä ottan pois sen. Mulla tossa! Ei
Souls on kyllä vitu hyvä peli.